Mulle on tärkeää yrittäjyydessä se, että mulla on aamulla hauska mennä töihin ja vielä kun lähden töistä, niin on mukava mennä huomenna. Me toimitaan Seinäjoen talousalueella sen takia, koska alue kehittyy ja yritys sen mukana. Yrittäjyyden ykköskaupunki rakentuu alueen yrityksistä, yrittäjistä, heidän henkilökuntineen. Kaikilla on sama tavoite tehdä maali. Seinäjoen ilmapiiri on hyvinkin poikkeuksellinen ja täällä on hyvä työvoiman saanti, laadukkaat koulutuslaitokset. Kaikille kyllä löytyy työntekijöitä. Seinäjokea yhdellä sanalla, niin kilpailukykyinen.